No niin, morjesta taas. Viimeksi kun jäätiin, niin päästettiin noin vangit tuolta vankiloistaan. Ja mä kävin siivoamassa tuolla vähän osastolle jäänyttä tavaraa vähän talteen tossa ulkoruudussa. Tai tässä äänityksen ulkopuolella, joo. Tosiaan. この者はゴーマ来るそこに呪いハッそこに呪いそこに呪いどうやら人間じゃないようだな捕らえられない効果でそこにこれ式で刃こぼれするか。大魔師のナイフも生蔵だな。早くゴーランを取り返さないと。ゴーラン、あのたちのこと。ゴーランを見たのか。どこで。頼む、教えてくれ。地下の倉庫みたいな部屋。地下だな。かたじけない。変なゴーマ。騒ぎが収まったら隙はなくなる。急ぐわよ。Joo, se olikin oikein erikoinen heppu. Saatiin tuonne Sharpshooters Win Tide. Sitä vois kattoo minkälaista. Mitä me saadaan siitä? Okei. Jasmin, tuu tuu. Masaka ano gooma wa... Nani? Ie? あの剣士のゴーマに少し驚いただけです。ものすごい殺気だったのに、たちの話が出た途端、別人のようになったものですから。真面目に考えても仕方ないでしょ、ゴーマのことなんか。それにしても風変わりな囚人ばかりですね。あ、あなたのことでは。別にいいわ。精霊なんかにどう思われようとね。よう、前のに。Tässä näitten puheitten aikaan nyt viitti kauheasti kommentoida. Kässä ne edes. Jaas täällä. Taas tämmönen jantteri. Terve kaveri. Ei, haluatko sä turpiis? Noin. Ota siitä vähän. Noin, nekkuun saat. Halia siitä, noin. Ha-cha-cha. Näitä on vähän turhaa helppoja. Pitää oikeastaan tehdä yksi juttu tässä. Tän tappelun jälkeen. Nois. Täältä pääseminen on paras vaihtoehto kyllä. Joten me tehdään tälleen. Että otetaan tuolta. Suoraan vaan perkele. Katsotaan miten menee. Varmaan oikein jees. Mutta mitäs täällä on tapahtunut? Jaa, siinä on meidän lihakilvet mennyt vähän niinkun lihaiseen palteltuun kuntoon täällä. Varmasti menettänyt painoa jonkin verran. On toi ihan hyvä toi laihdutusdieetti sille. Menettää kaikki verensä. Oodo wa hobo chinyatsu shita. Omae mo nigasan. Ah, terve kaveri. Morai! Motto! Mä vähän kovempaa iskeä nytte Harryyn. No!
じゃあ、ショットしたなーい。ショットです。タッペれました。Joo, mä käyn sää niitäkin vastaan vaan. Tää on takaa vähän niitä ahdistaa. Noi, turpii tulee. Noi. Ei se niin paljon vaikeampi ollut. Mä en ollut valmiita tähän. Syyjin tachi wa muu. Jikan ga nai. Kono tou kara gaishudou ni deru wa yo. Joo, vangit on vähän silleen kusessa, että ei ole minun ongelma. Me painetaan hemmettiin täältä. Mistä tämä vie? Saa tuonne. Minä tykkään näistä aarrearkuista. Silver coinia ja vähän guidea. Ei vielä niitä pystykö käyttämään oikeastaan mihkään, mutta eiköhän se tilaisuus tule pian. Michi ga kuzurete shimatte iru. Kore de wa roopu mo yaku ni wa. Masaka, ikura anata de mo. Ano ko ga otosareta kokora hodo janai. Mä sanon oikein wingsuit. This wingsuit is working fine. Sillä oli vähän parempi tyyli.強いのですね。まるで制約のように自身の言動に枷をかけて特別な力を得る儀式のことです。厳しい枷で縛るほど強い力が手に入る。その誓いはある意味呪いね。 それをかけたのはあんたたちでしょう。わかっています。Yep. だからこそ、あなたを。ねえ、またビームン先生がピロン監禁をした。ヘンメッティ。ね、監禁はちょっと前クセスや。これはこれは。これはこれは。これはこれは。これはこれ。On jännä näissä peleissä, niin näkyy yksi vihollinen varmasti. Tulee kauhean hyvä siellä vastaan. Oota siinä. Noin. Mä en kyllä tiedä mistä toi Grady tulee. Tässä se ostaa. Sturdy Pelt. Otetaan tuosta. Noin. Hyvä. Otetaan tuolta hommasta verbeenat talteen. Hörtti, joka nostaa puolustusta kahdella. Vähintään fyysistä vahinkoa, jonka otat vastaan. Myöskin parantaa kaikki HP:t käytössä. No, se on hyvä. Se on aika hyvä. Ja sitten mennään vähän tuonne. Laitetaan tuosta pikasta varustuksen kuntoon. No ei tossa ole kyllä mitään. No niin, täällä on muuten kaikenlaisia uusia vaatteitakin. Tässä olisi toi normaali tommonen jännä. Sitten tossa olisi toi vähän eri hiustyylillä oleva. Sitten tossa on tuo, joo. Ja sitten meillä on näitäkin. Tää on kyllä tyylikäs. Näkyy aika hyvin kaikkea. Mielenkiintoisia asioita. Joo, tässä on ne kylävaatteet tommoset, mutta ei siitä sen enempää. Mitä sen enempää? Joo, kaikki on kunnossa.
侵入を察知された以上、varma, tää, あんたの船は見つかったと考えるべき。たぶんね、ここは裏を返って、表を抜く。vaikka ne tietää, että sä oot täällä, niin... Ja, joo. Joo. Nyt oli vähän hitas. Minato wa kono saki ne. Soko made da. Osuka. Ittō taimashi ga kono shima ni hakken sarete ita nante. Osuka. Odoroita yo, Shiarizu. Kimi ga zoku ni kyōryoku shite ita to wa. Masaka アルトリウス様の命なのか。いいえ、私の意志です。精霊が意志とはね。どうやら君を操っている者がいるようだ。待ってください。一刀対魔士は二刀とは格が違います。もう小細工は聞かない。第一、こいつに勝てないなら先に進んでも意味がないわ。ゴーマとはいえ女性、礼は尽くさせてもらうよ。我が名はミッドガンド聖堂王国聖領一刀対魔士オスカー・ドラゴニア。そちらは無礼なゴーマと覚えておこう。さあ、リサー・プリティボーイとアルトリウス様より参戦し、我が大魔の剣受けられるか。メステカナファスコ、おい、はい、さあ、これ。コメントやる、やるなかや。シャドウスター。おお、リサッツを壊して。いやー、ちょっとない。アイテムス？へへ。おお、おお、はい、はい。サンペリコ、コワヤル。さっきはノーマル。プリティボーイ。ゴーマは撃つ。それが我が使命。ノーサレンダー。ノーサレンダー。無礼なゴーマと覚えておこう。すいません。アルトリウス様に預かりし、我がタイマの剣受けられるか。さあ、レッド。タイヤファネル、バンドル沈みゆけ。タイヤファネル、koitetaan nää pikkusumpia, jotka sitten mielellä on. Sitten voidaan isompaa keskeyttää. Noin. Sää siitä turpiis vaikka. Puti. Maksa hengellä se. Toi. Joo, miten käy reisiin? Ja sen mielenkiinto yllä. Mei tänkin. Noin. Ota siitä. Ihme kypärä ees. Noin. Noin, noin, noin. Nyt pitäis mennä helpommin. Noin. Mikä? Noin. Voi jumalauta, sä on kyllä kestävä jätkä. Jumalauta. Kauaa panka! No siitä. Muti. Kai sen kaa! Population! Puti. Makeinen! Siitä! Teillä! Noin! Noin! Mitä lisää? Noin, ota siitä. Verran on kestävä jatka. Seireen no itinitai wa tsubusu kakugo ga iru ka. Tuli näitä tappaa.
上の戦いは非常をもって制すべし。それがあんたたちの断りよね。joku soittakaa manaa ja sitä pieni. No tämä näyttää hemmetin lupaa. Oh yes. Tässä ollaan pojat. Helvetto! Oh no! Sä olit tämä... Tämä... Ceres, joo, kiitoksia.私の体には命を捧げることを枷にした制約がかかっています。私を喰らって力を手に入れてください。前に進むための力を。どうして私の心にもあるのです。あなたと同じ消したくても消えない炎が。はこれはラフィーの。だから許せない。いてついた世界も人も結構面倒な女なのですよ。早く私の命が尽きないうちに。礼も謝罪も言わないから。必要ありません。私の望みも同じですから。大好きだったあなたたちとアーサーと過ごしたあの日何が起こっている。どけサモナイト。お前も食らう。Go ahead and have a good one. Okay. Let's check out performance break soul.行くわよ。そこだ。打ち返した。おお、向こうまでいるのか。どういう、どういう、どういうシャットくる。ああ。オッケー。そこだ。呪い。そこだ。コンシューミングクロー。おい。なった、死んだった。
Mä en oo se, joka tekee syömistä. Ja. No. Se meni hemmin hyvin. Melkein saa sen piirteistä. No näin mä nappaan sen. Piiri, piiri, pyyri. Sinä yöri. Näin. Otsi. Missä sit jälleen? Nyt sä oot viiskasta. Tästä. Wow, fuck! Ai! Oh, no. Hemmet. Hei vähän kiinni. Vätilaisuus. Herään. Mitä siitä muutakin vähän koska. Ai. Olisi käynyt ase vähän kivempi tähän. Ei oo semmoista. Pitää mennä millä, mitä meillä on. Wow. Joo, tohon ei kannata jäädä. Tää vähän että sielu on palautua ja sitten iskee. Apua. Joo, se meni hyvin. Jälleen kerran. Noin. Se haluu tehdä ton. Sittenhän tätä asiaa oikein kunnolla, noin. Taas. Perseeseen potkua. Jonnekin kioräs. Kirjaimellisesti. Wow. Loharu. Mä sut syön kyllä. Ei voi. En voi kustaa tätä hommaa kuin äänä. Noi. Perhana viime. Varkumona. Omae no yona kyoryoku na gōma o yō ni hanatsu wake ni wa ikanai. Velvetto yo. Atashi no namae. Artorius ni tsuge nasai. Arto perkele. Atashi wa Velvetto Crown. Gōma mo seirei mo taimashi mo kurai tsukusu. Saiyaku no kuma da. Minun kauniit kasvoni. Tarvitsen plastiikkakirurgia nyt. Kovasti. Aika kammata hiukseni. Hoho! Yosagi na toko deureta wa! Iyaha ya! Tōkara tobi yorita toki wa shinu ka to omotta wai!
お前は突然来て俺におぶさってただけだろ。おう、お前は。お前のおかげでゴーランを見つけられた。よっしゃ、ケンシロ。俺は六郎蘭月。これは俺の命の太刀なんだ。この恩は必ず返す。挨拶は後じゃ。急いで逃げんと囚人どもはほとんど制圧されたようじゃぞ。港はこの先よ。手伝って。Joo. Grade 10.8. Oliko se vaikeusaste sitten? Joo, oli joo. Swallow Dance. Okei. Okay. Nois. Tästähän saa vaikeimmassa vaikeustasosta heti huomattavasti enemmän. もご機嫌斜めじゃよ。こりゃ概要はもっと荒れるぞ。船に詳しいの？いや、ほとカジの基本を知っているくらいだが。贅沢は言えないわね。頼むわよ。素人だけで船を出す気か？わかった。これもゴーランの礼だ。言ってもな、こんな天気じゃすぐに方角もわからなくなるぞ。わかるわ。船には羅針盤ってものがあるんだから。牢の肥やしか魚の餌か、まどうでもいいかな。待ってるぞ、アルトリウス。Lapisetti. Sagatte! Tämmösiä noita. Et puja vaan. Tämmösiä mä syö aamiaiseksi. Noin. Kaikki näillä on uusilla voimilla. Vai kaikki näillä häiningillä. Noin. Mene siitä rottia jahtaamaan sieltä yläilmoista. Ei muuta tarvi. Noin. Kutittaa enemmän. Noin. Helppo perkele. Njom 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 njom. Gooma okuranto wa nantomo egoi yatsu ja noo. Joskus mä sen suutkin. Suban. Buki ga areba chikara ni naretan da ga. Shotteru desho. Iya. これは使えん。話すと長くなるんだが。さっきの子は？なんか怖いのがピューッと逃げていったわ。逃げていいわよ、あんたたちも。まだ恩を返していない。受けた恩は返すのが俺の信条だ。逃げるにしてもここがどこか確かめんと。わしらは哀れな遭難者じゃろ。それなら、こんなものが落ちていたぞ。地図？さっきの子が落としていったのか。あるかい。どうやらここはノースガンド領らしいな。ノースガンド領、つまり船を修理しないとミッドガンド領にあるオートには行けないってことか。ローグレスにどんな用があるんだ？脱獄してでも行きたいようだな。ヘプシャー！立
口話はあとじゃ。どこかに温かいスープと心温まる小話はないかの。近くにヘラビーサという町があるはずだ。小話は知らんが、飯も船大工もそこで探せるだろう。ヘラビーサ。Sorry, helppo kyllä. Mutta jatketaan matkaa. Noin. Täällähän on vielä kirstoja minulle. Mä tykkään kyllä lootata kaikki kuin olisin likainen kleptomaani. Joka mä nyt näissä peleissä kyllä oltiin. Ei siinä mitään. Mutta tähän on hyvä lopettaa tän. Heipä hei, tämä oli Rynssi. Näemme seuraavalla kerralla Tales of Berserien parissa. Morjes!